Mä haluan aloittaa tämän videon kysymällä teiltä kysymyksen, ja se kysymys kuuluu näin, että tunnistat sä tän ihmisen tässä kuvassa? Jos sä vastasit en tunnista luojan kiitos, niin sä et oo menettänyt yhtään mitään. Mut niille, jotka vastasit kyllä tunnistaa se on Nandie, niin me ollaan täysin samassa veneessä. Nimittäin se, mitä me ollaan nähty Nandiesta tämän mun pitkän ja kauniin tubeuran aikana, on jotain sellaista, mikä on varmasti traumatisoinut meitä kaikkia, ja se on myös jotain sellaista, mikä ei tuu ikin poistuu meidän aivoista niinku koskaan. Ja tässä on teille esimerkki siitä, että miksi. Anteeksi, mun oli pakko vaan heittää flashbacki tosta. Okei, kaikki uudet katsojat, mä oon pahoillani, mä maksan kaikkien traumaterapiaan. Mut tosiaan tää meidän musiikkiskenen pelastaja on palannut, ja se on julkaissut uuden musiikkivideon. Ja se tuli kysyä multa, että voiks mä tehdä siitä reaktiovideon. Niinku what? Aluksi mä olin vähän silleen, että come on, että niinku mä tiedän, että sä haluut näkyvyyttä sun biiseille. Ja mä oon tyhmä, että mä niinku lähden reagoimaan tähän, koska mä tiedän, että sä haet sitä niinku come on Nandie, me kaikki tiedetään, okei. Sun kaksi viime musiikkivideo poppasi ihan sairaasti sen takia, koska jengi vaan puhu niistä. Ja ehkä osittain sen takia, että ne oli aika fucked up settiä. Mä en ylipäätään tiedä, miksi sä julkaisit ne niinku YouTubeen. Ne olisi sopinut paljon paremmin johonkin Animal Planetin mainoskatkoille, mutta ihan sama kukin tyylillään. Anyways, mä tiedän, että katsojat haluatte nähdä tästä reaktiovideon, ja mä kinda haluan reagoida tähän, nimittäin tän on masteroinut Kanye West. Ja mä rakastan myös sitä, mitä tälle pikkukuvalle on tehty, niinku tuohon tungettu punainen nuoli. Mä voisin hyvin kuvitella semmoisen tilanteen, että Nandie vaan istuu selaa YouTubea, ja sit se on vaan silleen, että ei vittu, tää mun pikkukuvista on puuttunut, siinä on punaista nuolta, kaikki tubettajat tekee niin. Mut kai sä Nandie tajut, että se ei oikein toimi, niinku toi on pikkukuva sun musiikkivideoon, ei mihinkään Logan Paulin vlogiin. Mut en mä tiedä kukin tyylillään, jos tää video sun mielestä vähetä peukut pystyyn, ja jos sä tykkäät tästä videosta, niin mä lupaan teille, ettei Nandie ilmesty teidän sängyn alle ja vedä teitä syvimpään helvettiin, ja lähdetään tsekkaamaan, minkälaista settiä tää on. Tota creepy nauraa ja kullanmurut juttuu lukuun ottamatta. Mun mielestä on hauskaa, mitä sä oot haipannut tätä musiikkivideoa ihan sairaasti. Ja sä oot laittanut mulle keskellä yötä viestiä siitä, miten sä kohti julkaiset se ja Nova sun on pakko nähdä tää. Mut lopputulos on se, että on kuvattu kännykällä ja pystysuunnassa. Ai ja by the way, Kanye ei oo masteroinut tän. Okei, no se oli itsestään selvästi läppä. Vähän niinku tää koko musiikkivideo tää biisi. Vai mitä? Nandie, please sano, että on läppä. 8-4 duunissa. Pitäis olla safkat uunissa. Astun olkkariin. Sä tumputat meidän sohvalla. Kattokaa, kun mulla on semmoinen ongelma, että joka ikinen kerta, kun mä kuulen Nandien jonkun biisin, niin mä aina ajattelen, että onks tää tehty tosissaan vai onks tää tehty ihan vitun läpällä. Niinku, että onks Nandie vaan pelkkä joku sketsihahmo? Sä tumputat meidän sohvalla. Mä tiedän, että joku tulee sanoa mulle, että Nova se on itsestään selvää, niinku nää kaikki on tehty läpällä ja mä en tiedä, miksi otat nää näin tosissaan Nova, että sä näytät vaan pelleltä. Mut mä oikeesti haluaisin saada vastauksen mun kysymykseen, mitä mä oon pyöritellyt mun mielessä siitä asti, kun mä kuulin sulta biisin ensimmäistä kertaa. Oot sä tosissas? Käsket vielä tuoda juomista, oot pöhön assu, sulla on pitkät darrat, viikkaan sun kledjut, senkin mies karkki. Oon enemmän kuin vaan transneiti, joka rahkat vattaa, enemmän kuin vaan tuuma kliini, jota pumputtaa. Mä en ihan oikeesti tiedä, että miksi mä koitan löytää jotain diippiä merkitystä näistä sanoista tai jotain järkeä, niinku joo se on mahdotonta, pakko myöntää. Ja siitä herääkin mun seuraava kysymys, että oot sä vaan kirjoittanut jotain 4 aikaan aamulla suht tukevassa humalassa paperille ja käynyt äänittää, vai onks nää asiat mitä sulle on tapahtunut? Et sä meet himaan, sit joku vaan hakkaa hanskaa sun sohvalle ja pyytää sua viikkaa sen vaatteet ja sit se on niinku sulle mieskarkki niinku ihan oikeesti. Ja mä en siis väitä, ettei näin ois voinut tapahtua, mikä vaan voi olla mahdollista ilmeisesti, mutta nää sun biisit ja musavideot vaan herättää niin paljon kysymyksiä. Mä voisin veikata, että 80% mun katsojista kanssa miettii tällä hetkellä, että mitä? Mitä sä oot sanoit? Kuuliks mä oot oikein niinku, what? Ollaanhan me nää jo pakko. Riidat läpi poikki pumpattu. Ja aina sä sanot vaan, et yrität muuttua. Mut kohta alkaa piiska heilua. Niinku, anteeksi, mun on pakko mennä katsoa YouTubesta, että mikä vittu tän biisin niinku idea on. Enemmän kuin sulta saan kertoa voimaantumisesta sekä siitä, miten kaikki on mahdollista. No niin, vihdoin mä sain tähän jotain selvennystä, kiitos. Paitsi, että tällä kertaa mä oon kiinnittänyt paljon enemmän huomioon näihin sanoihin kuin tähän itse musiikkivideoon, koska, you know, tällä kertaa sun musiikkivideo ei tuhoa mun hyvää oloa tuottavia osia mun aivoista, joten sä saat tästä plussapisteitä, mutta mitä mä oon näistä sanoista nyt niinku jotenkin saanut selvää, niin tässä biisissä lauletaan kaikesta muusta kuin voimaantumisesta ja siitä, että sä pystyt mihin vaan. Tässä lauletaan siitä, että sä et vatkaile muitten rahkoja. Aina ja tietenkin siitä, että sä kohta alat antaa jollekin piiskaa ja niinku joku hakkaa hanskaa sun sohvalla. Mut se on melkein sama asia vai mitä? Sulla on suunnitelmia, suuri unelmi.
bailaat liikaa, senkin mies karkki. On enemmän kuin vaan transneiti, joka rahkat vakkaa. Enemmän kuin vaan tuuma kliini, jota pumputtaa. Mä en tiedä, kelle tää biisi on omistettu. Ja toinen juttu on se, että mä en erota, onko tää tehty niinku hyvällä fiiliksellä vai onko tää tehty huonolla fiiliksellä, koska Nandi puhuu tässä biisissä tosi paljon siitä, mitä se antaa jollekin kohta piiskaa. Ja by the way, sun kannattaa juosta. Ja tässä biisissä myös lauletaan siitä, miten joku niinku runkkaa sun sohvalla ja se niinku bailaa liikaa. Sit saa semmosen kuvan, että sä niinku vihaat tätä ihmistä, kenelle sä oot omistanut tän biisin. Tai sit sä et oo omistanut tätä vaan kellekään ja sä oot vaan kirjoittanut jotain, niinku mä aikaisemmin sanoin. Mut anyways, jos tää on omistettu jollekin, niin se on hirveäs niinku ristiriidassa sen kanssa, että sä puhut noista kaikista asioista ja sit sä sanot, että se on mieskarkki. Piiska heilua, senkin mieskarkki. Mä en oo varma, että niinku, et mitä sä tarkoitat sanalla mieskarkki. Et tarkoitat sä sille niinku kusipäätä vai niinku jotain unelmien miestä? Ja mä en edes ylipäätään taas tiedä, miksi mä koitan löytää jotain merkitystä tästä. Istun hetekalla, veska avoinna. Äkkin lähtö epsan ja jokit mukaan. Sit sä tuutavat vetskarin, pyydät anteeks ja mä sanon sulle. On enemmän kuin vaan transneiti, joka rahkat vakkaa. Joo, meidän varmaan tarvii kuunnella tätä enempää, se itse asiassa loppu melkein tohon. Ja tota, mä oon tullut siihen tulokseen, että Nandie on artistina niinku trolli tai joku sketsihahmo. Ja mä haluan kuulla sun mielipiteen kommenteissa, että mitä mieltä sä oot. Ja mä tiedän, että joku saattaa pitää mua tosi mulkkuna, koska jos Nandie on tosissaan ja mä sanoin, että se on sketsihahmo. Mut hei, voit sä syyttää mua siitä, että mä luulen niin. Otetaan huomioon se snappaa mua biisi ja sen musiikkivideo ne sanat. Sit otetaan myös huomioon sen niinku, mikä se oli, spinneri, killeri, niinku ylipäätään se biisi, mikä se teki sen fidget spinnereistä. Mut mun mielestä ihan hauskaa sinänsä, jos se niinku on sketsihahmo, ja jos sä et oo sketsihahmo ja sä oot oikeesti 100% tosissas, niin fuck, mitä mä seivaan itteni, mitä mä sanon tähän. Ehkä tää on vaan semmonen niinku alue musiikista, mitä mä en vaan ymmärrä kautta tuu ikinä ymmärtämään, ja joo. Ja mä haluan myös painottaa tähän loppuun, että mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään Nandia vastaan, mä en vihaa sitä ihmistä, mut niinku mitä tulee sen musiikkivideoihin tai sen materiaaliin ylipäätään, niin se on vaan niin täydellistä reaktiokontenttia mun kanavalle, että niinku siitä ei pääse yli tai ali. Jos mä näen, että Nandia on julkaissut jotain, mun on vaan pakko tehdä siitä video, varsinkin jos se on jotain tällaista. Ja kyllä mä oon hyvin tietoinen siitä, että toi on Nandialle myös ilmasta mainostusta, ja sitähän se on pyytänyt jatkuvasti, se on spämminyt mun IG-diren täyteen, ja ihan ihme kellonaikoihin tälleen by the way, niinku se on tullut kolme aikaa yöllä välillä laittaa mulle viestiä, että milloin mä teen sen biisistä videon. Ja se tuli ehkä pikkusen yllätyksen mulle, koska mä luulen, että Nandie vihaa mua. Ihan niinku pelkästään noitte mun viime reaktiovideoiden takia, koska no, mä nyt sanoin niistä, mitä mä sanoin. Ja siinä oli ehkä semmosia asioita, mitä mun ei olisi pitänyt sanoa, mutta mä olin 16-vuotias poika ilman mitään suodatinta, joten niinku antaa olla. Mut toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Mun mielestä tätä video oli hauska tehdä. Ja kiitti kaikille ylipäätään siitä palautteesta, mitä mä oon saanut, te ootte ihan parhaita. Jotkut varmaan myös ihmettelee, että miksi mä teitän videon gameplayn kanssa, mutta mä teen ennen mun reaktiovideot aina gameplayn kanssa. Mä ajattelin, että se sopisi tähän Nandien reaktiovideon parhaiten. Ja joo, mut ei mitään. Hei, se oli Nova. Älkää nähkö painajaisia. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi. Mitä, jos sä lopetit?